KTVn varikkopysähdyshän on ollut tällä kaudella. No, varikkotiimi on tehnyt erinomaisen hyvää työtä. Talli on voittanut tuossa sekunteja tuossa kamppailussa kyllä monta kertaa tällä kaudella. Ja on tehnyt erinomaisen hyvää työtä, kun ajoiko siellä jälleen massa pitkäksi tuon Santevotin mutkan. Vai olisiko ollut Kimi? Jompi kumpi Ferrareista mielestäni ajoi tuon mutkan leveäksi. Kyllä sen täytyy Kimi olla, koska Kubica oli justiin sisällä ja Kimi oli 20 sekuntia noin Kubitsan takana. Että... Puhut vähän, mutta asia. Ja Kimi on etusiipi rikki. Kyllä, etusiipi on hajalla. Räikkönen ajaa samassa paikassa pitkäksi kuin tallitoverinsa. Ja kyllähän meni vaikeaksi tämä kilpailu. Siellä silmä tavallaan kuvan nurkasta näkyy, kun punainen auto jatkoi vähän eri suuntaan kuin...